Kato. Hyvä tytö, tullaan. Hyvä. Hyvä Jasmi. Hyvä Vilma. Helppoa. Hyvä Vilma. Tullaan tytöt nyt, työntää sukseen. Tulee. Hyvä tytöt. Hyvä. Tiukasti. Tullaan. Hyvin menee. Hyvä tytöt. Sillä saa huomaa, että se paino jää vähän keskelle koko ajan. Se ei... Täältä jalkapohjasta niin jonnekin tänne suuri aivan. Eikä sitten, kun sä lähdet piukua, että se olisi täällä.
Thank you.